Tommi hukkasi ajokorttinsa Tampereella kauppakeskuksessa 400 metrin päässä kotuaan ja olisi joutunut maksamaan 24 euroa, jos olisi halunnut ne takas Turusta. Ja vielä Turkuun tällainen tamperelaisen. Paperit oli päätynyt Tampereelta Turkuun yksityiseen löytötavaratoimistoon, josta siis lähetettiin Tommille lasku. Mutta vähän tämmöinen panttivankitilanne omasta mielestä ajokortin kanssa. Tällä hetkellä laki salli sen, että löytötavaroita voi siirrellä vaikka toiselle puolelle maata lunastettavaksi. Tommi ei maksanut sitä laskua, koska halvemmaksi tuli hankkia vaan kokonaan uusi kortti. Jos sä löydät joku tavaran kadulta tai puistosta, niin se pitää toimittaa poliisille, mutta jos löytöpaikkana onkin bussi, kauppakeskus tai vastaava, niin sen voi antaa sinne henkilökunnalle, tai jos semmoinen löytyy, niin löytötavarapisteeseen. Silloin kun löytötavaralakia on säädetty, niin on saatu ajatella, että jonakin päivänä yksityiset firmat voi siirrellä tavaroita paikkakunnalta toiselle, koska silloin löytötavaratoimistoja ylläpiti lähinnä kunnalliset toimijat. Oikeusministeriön mukaan tuota lakia pitäisi uudistaa, mutta tähän asti löytötavaralain uudistus on aina jäänyt hallitusohjelmien ulkopuolelle.